kaikki ja mä oon siis niin innoissaan, koska tänään me testataan Kentsun uutta satulaa. Siis, oh my god. Mä oon siis ihan super innoissaan, kun me testataan tänään Kentsun uutta satulaa. Kentsu on siis tämmönen pikkuinen ponteroinen. Joo, ei tarvi harjata. Mä tein kaiken, harjasin ja putsasin kaviot ja harjasin jouhet ja muuta. Joten haetaan vaan se satula. Tän on itse asiassa ennen sitä tietty laitetaan satulahuopa. Voi myös kokeilla ilman, mutta tää Kentsu vaan tykkää enemmän satulahuovasta. Sitten kokeillaan tätä itse satulaa ja siis mä oon niin innoissaan. Mä oon tosi innoissaan. Joo. Nyt siis kannan tästä satulaa. Niin. Joo. Tää on ihana aurinkoista. Tämä äsken olikin. Äsken oli... Oi. Sitä vielä leikata pois. Täällä pikku ponipontero. Odottaa. Ihan helposti. No niin. Laitetaanpas satula. Oh my god. Tää on niin söpö. Kentsu. Sä et usko. Okei. Tää on ihan supersöpö. Okei. Sitten laitetaan nää tänne kiinni molempiin ja sillä aikaa mä voin vaikka laitetaan selittää jotain. Okei, tähän hetken. Elikkä tää Kentsun uusi satula. Me haettiin tää äsken sillä yhdeltä tyypiltä. Me saatiin tää ilmaiseksi. Ja se tyyppi sanoi meille myös, että me saadaan muutakin kaikkea hevostavuraa Kentsulle, mutta se ei voi vielä alkaa penkomaan niitä, kun siis se tyyppi, joka antoi tämän meille, niin on se reissuun. Mutta sitten sen reissun jälkeen sanoi, että me saadaan lisää niitä hevostavaroita Kentsulle, joten toivottavasti saadaan samanväriset suitset tai jotain sellaista hyvää juttuja. Hyviä juttuja. Okei, elikkä eka tää juttu on laitettu tähän. Ja sit vaan laitetaan tää toinen juttu tähän kiinni. Okei. Noin. Okei, noin. Nyt on valmista. Sitten meidän pitää ratsuttaa riimulla, koska ei Kentsulla ole vielä suitsia, mutta me ollaan hankkimassa Kentsulle suitset, joten kokeillaan vähän vaan ratsutusta.